Kansalaiset, lähes 1000 vuotta kestänyt idän ja lännen välinen taistelu Karjalan omistamisesta on nyt joutunut ratkaisevaan vaiheeseen. Jälleen iskevät yhteen lännen suora säilä ja idän käyrä miekka. Jälleen lyödään arpaa Karjalan heimon kohtalosta. Kansalaiset, vuosisadat ovat osoittaneet, että paikalla, mikä kohtalo on kansallemme antanut, ei pysyväistä rauhaa ole voitu saavuttaa. Idän paine on aina ollut meitä vastassa. Tämän paineen helpottamiseksi, ikuisen uhkan hävittämiseksi, tulevien sukupolvien onnelliseen ja rauhallisen elämän turvaamiseksi, me nyt käymme taisteluun. Uusi onnellisempi vaihe Suomen suvun historiassa avautuu eteen. Verivihollisemme Venäjän orjuuttavista kahleista vapautumisen hetki on voittanut Karjalan kansalle. Me elämme suurta aikaa, jolloin luodaan perusta koko Suomen heimon suurelle tulevaisuudelle. Karjala nousee varmasti. Koko Karjalaa käsittävä Suomi on väikkynyt kultaisena kangastuksena silmämme edessä. Ja me olemme uskoneet siihen silloinkin, kun se ihmissilm katsottuna on näyttänyt mahdottomalta. Kalevalan suuret laulajat, Karjalan vapaussotien jalot sankarivainajat, jotka hengellään ja verellään ovat todistaneet rakkautensa tätä kansaa kohtaan. Kaikki he ovat täällä Karjalan ja koko Suomen historian suurimmalla hetkellä lausumassa kansamme. Se on täyttynyt. Karjala on oleva vapaa. Kasvakoon tällä hetkellä umpeen väkivallan ja vääryyden 100-vuotinen raja. Yhdistyköön se, minkä Jumala yhteen on tarkoittanut. Muodostukoon yksi ja ainoa suomalaisten valtakunta, Suur-Suomi. Olemme vihdoin saapuneet tässä akateemisen Karjala-seuran historiasarjassa jatkosodan aikaan. Sota jäi ikään kuin AKS-joutsenlauluksi ja loppuhuipennukseksi. Hetken aikaa näytti siltä, että maailman historian suuret tapahtumat olivat tarjonneet Suomen kansalle mahdollisuuden korjata venäläisten aiheuttamat vääryydet lunnaiden kerran, ja idän varjo olisi työnnetty lopullisesti pois Suomen yltä. Nyt heimokansoja ei ollut vapauttamassa vain muutamien tuhansien miesten retkikunnat, kuten AKS:n perustajien nuoruudessa, vaan tällä kertaa koko Suomi oli marssimassa vaatimaan paikkaansa auringosta. Häilyvän hetken näytti siltä, että Suomen lippua ei enää koskaan laskettaisi Salosta Äänisen rannoilla, ja AKS pääsi nyt toimimaan Suur-Suomen toteuttamisen keihään kärkenä. Ei kuitenkaan liene juonipaljastus kertoa, että tämä AKS:n suurin unelma lopulta särkyi, ja häviö oli myös itse seuralle kuolinisku. Tappiota kuitenkin edeltävät monet kertomisen arvoiset asiat, oikeastaan niin monet, että jaan jatkosodan ajan kahteen videoon. Tässä jaksossa kerron pääasiassa vuoden 1941 tapahtumista. Jatkosotaa edeltävä välirauhan aika oli Suomessa henkisen uudelleen asentoitumisen aikaa. Talvisodan tappiot masensivat, mutta suomalaisilla ei ollut varaa jäädä murehtimaan, kun maa oli jälleen rakennettava. Kansa näki AKS:nkin nyt uudessa, positiivisemmassa valossa, nimittäin järjestönä, joka oli jo vuosia julistanut talkoohengen ja kansallisen yhtenäisyyden sanomaa. Sodan uhka kuitenkin roikkui alati suomalaisten päiden päällä. Neuvostoliitto painosti jatkuvasti muun muassa ampumalla alas suomalaisen matkustajalentokoneen, takavarikoimalla Enson tehdasomistukset ja toimittamalla hallitukselle listan presidenttiehdokkaista, jotka eivät kävisi heille laatuun. Talvisodan jälkeen Neuvostoliitto myös häikäilemättä liitti Baltian maat itseensä, ja moni pelkäsi, että sama kohtalo odotti Suomea. Melankolia alkoi kuitenkin pikkuhiljaa vaihtua optimismiin. Saksa alkoi kiinnostua Suomesta, ja molemminpuolisia vierailuja maiden välillä alkoi tapahtua. Salaisia neuvotteluita käytiin, ja Suomi sai tietää, että Saksa oli suunnittelemassa hyökkäystä Neuvostoliittoon. Suomi antoi Saksalle luvan huoltaa joukkoja Norjassa Suomen kautta. Neuvostoliitto huomasi veljeilyn ja alkoi vaatia yksinoikeutta Suomen asioihin puuttumiseen. Saksalaiset joukot olisi vedettävä pois Suomesta ja Neuvostoliitolle pitäisi antaa vapaat kädet, kuten Molotov-Ribbentrop-sopimuksessa oli sovittu. Hitler kuitenkin torjui vaatimukset
ja alkoi näyttää siltä, että Suomi oli löytänyt aseveljen. Suomalaisten tappiomieliala alkoi nyt vaihtua revanssihenkeen. Koitti siis kesä 1941. Saksalaiset joukot aloittivat operaatio Barbarossan eli hyökkäyksen Neuvostoliittoon kesäkuun 22. päivä. Suomi ei ryhtynyt hyökkäykseen, mutta Neuvostoliitto avasi tulen suomalaisiin kohteisiin samana päivänä. Kesäkuun 25. päivä Neuvostoliitto ryhtyi pommittamaan suomalaisia kaupunkeja, ja nyt hallitus ja eduskunta katsoivat Suomen jälleen olevan sodassa. Virallisesti Suomi yritti kuitenkin pitää yllä näkemystä, että Suomi ja Saksa eivät ole liittolaisia hyökkäyssodassa, vaan Suomi kävi jälleen omaa erillistä puolustussotansa Neuvostoliittoa vastaan. Saksalaisilla nyt vaan sattui olemaan sama vihollinen. Ajatus kolmen kannaksen rajasta muodostui sodan ihanteellisemmäksi lopputavoitteeksi. Raja olisi kulkenut Suomenlahti, Laatokka, Ääninen, Vienanmeri linjalla, eli kolmen kannaksen alueella. Rajojen saavuttaminen ja Itä-Karjalan liittäminen Suomeen nähtiin elintärkeäksi niin poliittisista, aatteellisista kuin sotilaallisistakin syistä. Sotilaallisesti nämä rajat olisivat olleet helpommin puolustettavissa. Ajateltiinkin, että vain nämä rajat saavuttamalla Suomen kansa pystyisi turvaamaan sen hetken ja tuleville suomalaisille sukupolville tulevaisuuden. Idän venäläinen uhka, joka vuosisatojen ajan oli hyökännyt Suomen alueelle, olisi työnnetty lopullisesti pois. Karjalan kansa, joka oli niin ikään vuosisatoja joutunut kärsimään venäläisen hallinnon alla, olisi viimein päässyt valtioyhteyteen samaa vertaa olevien suomalaisten kanssa. Kaiken kaikkiaan akateemisen Karjala-seuran mukaista ajattelua siis. Presidentti Risto Ryti pistikin ennen sotaa liikkeelle hankkeen, jonka tarkoitus oli kehitellä tieteellinen perustelu saksalaisille siitä, miksi Itä-Karjala ja Kuolan niemimaa kuuluisivat Suomelle. Sodan voitokkaassa lopussa se olisi Saksa, joka päättää, mitä alueita kenellekin annetaan. Hankkeen pääsuunnittelijoina luonnollisesti toimi AKS:n jäseniä. Suomalaisten hyökkäys alkoi. Jo heinäkuun puoliväliin mennessä Laatokan laineet kiilsivät jälleen suomalaisten silmissä heidän edetessään Koirinojan lahden kohdalle, eli samalle paikalle, missä Elias Simojoki oli edellisvuonna menehtynyt. Elokuun loppuun mennessä Suomen lippu liehuu jälleen Viipurinlinnan salossa. Syksyn alkaessa talvisotaa edeltäneet rajat oli saavutettu, ja ylikin oli jo menty. Repola, eli AKS:n marttyyrin Bobby Sivenin kuolinpaikka, valloitettiin jo heinäkuun alussa. Venäläiset tosin polttivat sen maantasalle vetäytyessään. Eteneminen Itä-Karjalaan syveni, ja merkittävä rajajoki Syväri saavutettiin syyskuun alussa. Suomalaiset valloittivat Äänisjärven rannalla olevan tärkeän Petroskoin kaupungin 1. lokakuuta. Pohjoisessa saksalaiset olivat myös edenneet Petsamon ja Sallan rintamilla. Karhumäen ja Povensan valloituksen jälkeen joulukuussa Itä-Karjalan operaatio oli viety päätökseen. Osapuolet kaivautuivat asemiin ja alkoi jatkosodan asemasotavaihe. Loppuvuodesta 1941 saavutetut rintamalinjat pysyivät aika lailla samana vuoteen 1944 asti. Suomalaisten hyökkäys oli vaatinut raskaan uhrin, noin 26 000 suomalaista henkeä. Mutta muuten operaatio oli ollut menestys. Vanhat rajat korkoinen oli nyt saavutettu. Mutta videon aiheena ei ole jatkosota varsinaisesti, vaan akateeminen Karjala-seura. Joten, mitä siis teki AKS? Jatkosodan sytyttyä seuran puheenjohtaja Vilho Helanen riensi kirjoittamaan Suomen heimon pääkirjoitusta otsikolla Välirauha on päättynyt. Helanen yhtyy tekstissään presidentti Rytin ja ylipäällikkö Mannerheimin antamiin lausuntoihin alkaneesta sodasta. Nyt ollaan käymässä pyhään sotaan suomalaisten jälkipolvien turvaamiseksi idän uhalta. Helanen kirjoittaa. Menneiden kahden harmaan vuosikymmenen ja viimeksi kuluneiden synkkien kuukausien jälkeen me toteamme kansamme saapuneen pyhän sotansa, ylösnousemustaistelunsa, vaiheeseen. Tämän kohtalon vaiheen me AKS-läiset olemme tienneet kerran tulevaksi, ja sen varalle varustautumiseen seuraamme koko työ ja taistelu on suuntautunut. Nyt on tullut meidän suurten näkyjemme toteutumisen aika. Edessä oleva pyhän sotamme viimeinen vaihe saattaa muodostua kovaksi ja sitkeäksi. Myöskin AKS:n sankarivainojen luettelo on varmaan käyvä pitkäksi. Mutta me olemme valmiit kantamaan itse kukin uhrimme. On tullut se aika, jonka varalle, ennen muita elämänvaiheita, meille lippuvalamme hetkellä on lausuttu Bobby Sivenin elämään ja kuolemaan viitaten. Olkaa tekin, kuten hän, uskolliset kuolemaan asti. AKS on valmis. Vapautuneen mielin ja päättäväisinä me siirrymme uskon sanoista uskon tekoihin.
Nyt luodaan eheän, yksimielisen, elämäntahtoisen kansamme voimalla Suomi, jonka yltä idän uhka on iäksi poissa. Kajaanissa pidettiin heti heinäkuun alussa kokous, jonne kokoontui AKS-läisiä ja muita hemmoharrastajia, kuten Suomessa asuvia Vienan karjalaisia, miettimään Itä-Karjalan tulevaa hallintoa. Kokouksessa luotiin Itä-Karjalan vapautusliike, joka tähtäsi luonnollisesti venäläisten karkottamiseen Karjalasta sekä myös alueen liittämiseen Suomeen ja rekrytoimaan vapaaehtoisia Suomen sukuisista miehistä koostuviin heimopataljooniin, joita oli tässä vaiheessa jo perusteella. Vapautusliikkeen johdossa toimi niitä akateemisesti koulutettuja itäkarjalaisia, jotka olivat Suomeen paineet liki 20 vuotta aikaisemmin. Kajaanin kokouksessa päätettiin vielä, että jahka suomalaisten joukot etenisivät pidemmälle, olisi mitä pikimmiten pidettävä jonkinlainen kansankokous jossain valloitetun alueen kylässä, jossa vapautusliike liittäisi Itä-Karjalan kansan nimissä alueen osaksi Suomea. Mutta missä? Paikaksi valikoitui itäkarjalainen Vuokkiniemen kylä. Tämän videon introssa kuulemanne puheet ovat otteita niistä puheista, jotka Itä-Karjalan vapautusliikkeen johto paikalla piti 20. heinäkuuta 1941. Tilaisuuden puhujina toimivat sellaiset henkilöt kuten Vasili Käynäs, Propus Rahikainen ja Mikko Karvonen, kaikki itäkarjalaisia. Liikkeen johdon lisäksi paikalla oli Helanen ja Kastreen, suomalaisia sotilaita kenraali Halmar Silasvuon johdolla sekä itäkarjalaisia asukkaita, lähinnä naisia, lapsia ja vanhuksia, sillä miehet oli viety puna-armeijaan. Puheiden nauhoitukseen tilaisuuden radiojuonnon hoiti Yleisradio. Tilaisuuden suurista ja juhlallisista puheista huolimatta se nähtiin sekä Suomessa että ulkomailla lähinnä propagandatemppuna. Itä-karjalainen kansa ei ollut mitenkään suuresti läsnä kokouksessa. Joka tapauksessa kokouksessa liitettiin Itä-Karjala sen kansan nimissä osaksi Suomea. Heinäkuussa suomalaiset olivat jo siis edenneet paikoiten vanhojen rajojen ylikin. Oli siis ryhdyttävä perustamaan erillistä hallintoa valloitetuille alueille. Tämän sotilashallinnon tehtävinä olisi muun muassa palauttaa alueelle järjestys, järjestää talouselämä ja erityisesti maatalouden tila sekä huolehtia väestön terveydenhuollosta ja muista tarpeista. Akateemisen Karjala-seuran jäsenet olivat luonnollisesti haluttuja ja halukkaita toimimaan hallinnossa. AKS:n alkuperäisen ehdotuksen mukaan itäkarjalaisten vapautusliikkeen johdolla olisi pitänyt olla sotilashallinnossa merkittävä asema, mutta ylipäällikkö Mannerheim, jonka suora alainen hallinto oli, torjui ajatuksen. Vapautusliike jäikin lähinnä neuvoa antavaksi elimeksi hallinnossa. AKS:n edustus sotilashallintoesikunnassa oli kuitenkin suuri, ja akateemikko Matti Kuusi, seuran jäsen, on kuvannut esikuntaa eräänlaiseksi pienoissa AKS:ksi. Mannerheim nimitti hallinnon ensimmäiseksi komentajaksi everstiluutnantti Väinö Kotilaisen ja tämän apulaiseksi everstiluutnantti Ragnar Nordströmin, joka oli paria vuosikymmentä aiemmin ollut järjestämässä sotaretkeä Aunukseen. Vänrikki, myöhemmin luutnantti, Vilho Helanen nimitettiin sotilashallintoesikunnan valistusosaston päälliköksi. Osasto jakautui kolmeen osaan. Tiedotustoimistoon, jota johti AKS:n puheenjohtajanakin toiminut Yrjö Vuorijoki, kirkollisasiantoimistoon päällikkönä AKS-läinen luutnantti Jussi Kuoppala sekä koulu- ja nuorisotyötoimistoon, jota johti itäkarjalainen kapteeni Vilho Timonen. AKS:n edustus Itä-Karjalan hallinnossa oli siis vahva, ja siksi puhunkin tässä jaksossa paljon nimenomaan sotilashallinnon teoista sodan aikana, sillä Helanen ja muut AKS-läiset olivat tosiaan hyvin vaikuttavassa osassa sen toiminnassa. Vuoden 1941 loppuun mennessä suuri osa Itä-Karjalaa oli siis täysin suomalaisten käsissä. Sellaisten alueiden miehittäminen, jotka eivät koskaan olleet kuuluneet Suomen valtioon, oli tietenkin hieman ongelmallista oikeuttaa ulkomaille ja omallekin väestölle. Virallisesti etenemistä perusteltiin pääasiassa sotilaallisiin syin, mitä se tietenkin myös oli, sillä etenemisellä oltiin saavutettu helpoin puolustettavat asemat. On myös esitetty, että Suomi olisi käyttänyt miehitettyä Itä-Karjalaa neuvottelunappulana rauhanneuvotteluissa. Alueesta oltaisiin siis voitu luopua edullisten ehtojen saamiseksi. Sotilashallinto ja AKS:n sisällä ryhtyi kuitenkin tekemään määrätietoista työtä Itä-Karjalan liittämiseksi kiinteäksi osaksi Suomea. Hallinto alkoi tekemään Suur-Suomesta todellisuutta. Helaselle, AKS:lle ja sotilashallinnolle tärkeintä oli tehdä miehitetystä Itä-Karjalasta tasavertainen osa Suomen uutta nousevaa valtakuntaa. Kuten Helanen valistusosasto julkaisussa vuoden 1942 alussa julisti, Itä-Karjala ei ole mikään siirtomaa. Viena ja Aunus oli siis nostettava taloudellisesti ja sivistyksellisesti samalle tasolle muiden Suomen maakuntien kanssa.
Itä-Karjala ei saanut jäädä miksikään köyheksi takapajulaksi, vaan sen oli oltava vakaa, vankka ja vapaa toimiakseen muurina idän uhkaa vastaan tulevaisuudessa. Ensimmäisiä toimia, mihin sotilashallinto ryhtyi, olikin suomalaisen koululaitoksen perustaminen Itä-Karjalaan. Tällä oli kaksi tarkoitusta. Ensinnäkin Itä-Karjalan väestö oli laajalti kouluttamatonta ja varsinkin vanhemmat ihmiset jopa lukutaidottomia, ja asia oli muutettava, jotta heidät saataisiin samalle tasolle suomalaisten kanssa. Lisäksi haluttiin peruuttaa bolshevikkien ideologian väestöön istuttamat tavat ja korvata ne suomalaiskansallisella ajattelulla. Itä-karjalaiset olisi siis suomalaistettava koulusta lähtien ja pyyhittävä pois kommunistinen indoktrinaatio, jotta alue voisi olla tasavertainen muun Suomen kanssa ja suojana itää vastaan. Asia nähtiin erittäin kiireelliseksi, varsinkin lapsiväestön kohdalla, joka oli koko elämänsä elänyt neuvostohallituksen alla. Jo lokakuussa 1941 sotilashallinnon komentaja määräsi alueelle oppivelvollisuuden. Oppivelvollisia olivat tuolloin 7-15-vuotiaat lapset. Oppivelvollisten oli saavutettava se tieto- ja taitomäärä, mikä kansakouluissa ja jatko-opetuksessa annettiin. Kansakoulujen opetuskieli oli suomi. Kouluihin tietenkin tarvitaan opettajia, ja innokkaita hakijoita tehtävään löytyi yli 600 suomalaista. Vain noin 150 kuitenkin pääsi valituksi. Valituille opettajille järjestettiin marraskuussa valmennuskurssi Helsingissä. Valistusosaston päällikkö Helanen piti kurssille avauspuheen painottaen valittujen tehtävän tärkeyttä. Tarkoitusperänä on saada vapautetun Itä-Karjalan olot astettain kehitetyksi kohti Suomen vastaavia oloja, jotta nämä alueet lopullisesti liitetään valtakuntaamme. Viena ja Aunus voisivat jo mahdollisimman suuressa määrin tasa-arvoisina astua muiden suomalaisten maakuntien rinnalle ja päästä osallisiksi niistä eduista ja oikeuksista sekä kantaa myös ne velvollisuudet, mitkä vapaaseen länsimaiseen yhteiskuntaamme kuuluvat. Mitä voimakkaammin tämä työ voidaan aloittaa ja mitä laajemmalle se ulottaa, sen parempi, sillä hetkeäkään liian aikaisin se ei nyt ala. Suomalaisilla opettajilla oli siis tärkeä lähetystyö odottamassa Itä-Karjalassa. Mutta mitä miehityshallinnon tulisi tehdä alueelle jääneillä neuvostoajan opettajilla? Laskelman mukaan heitä oli jäänyt 136, joista vain kolme oli onneksi venäläisiä ja loput karjalaisia, vepsäläisiä, inkeriläisiä ja suomalaisia. Heitä ei voinut sulkea poiskaan, sillä katkeroituessaan he olisivat voineet toimia Neuvostoliiton hyväksi. Oli kuitenkin selvää, että heitä ei voisi noin vaan päästää opettamaan suomalaisen kansakoululaitokseen. Siksipä myös näille karjalaisille neuvosto-opettajille ryhdyttiin järjestämään valmennuskursseja Suomessa, jossa pyrittiin kitkemään kommunistinen ideologia heistä. Jotkut uskoivat optimistisesti, että pelkkä parin viikon kiertuekin Suomessa riittäisi jo karistamaan kommunismin ihanteet. Aloitettiin kuitenkin opettajaleiri, joka koulutti jatkosodan aikana noin 100 itäkarjalaista kansakouluopettajaa. AKS-läisillä oli opettajakoulutuksessakin huomattava rooli. Kansakoulu- ja opettajahankkeiden lisäksi sotilashallinto halusi edistää oppivelvollisuusiän ylittäneiden karjalaisten nuorten koulutusta. Nuorissahan on tulevaisuus, ja järjestämällä heille koulutusta esimerkiksi maanviljelys-, metsä-, kauppa- ja teollisuuskouluissa saataisiin Itä-Karjala taloudelliseen nousuun. Sotilashallinto alkoi pohtimaan halukkaiden karjalaisten sijoittamista suomalaisiin oppilaitoksiin. Näin he saisivat tarvitsemansa koulutusta sekä näkisivät Suomessa, kuinka paljon paremmin asiat voivatkaan olla ilman kommunismia. Jatkosodan aikana Suomen oppilaitoksissa koulutettiinkin vähän yli 1000 itäkarjalaista nuorta. Miehityshallinto myös tuki koulutusta Itä-Karjalan puolella. Neuvostoaikaisista kouluista vaan tuli poistaa Marxin ja Stalinin kuvat ja korvata ne Mannerheimin muotokuvilla. Sotilashallinto ja AKS:n jäsenet sen kärjessä ryhtyivät siis todenteolla muovaamaan Itä-Karjalaa uudeksi Suomen maakunnaksi. Tästä itäkarjalaiselle järjestetystä koulutuksesta ja opetuksesta voisi oikeastaan kertoa paljon enemmänkin, ja ehkä se ansaitsee oman jaksonsa tulevaisuudessa. On kuitenkin sanottava, että Suur-Suomen unelman täyttyminen ei käynytkään niin ihanteellisesti kuin moni AKS:n jäsen oli romanttisesti toivonut. Suomalaisten edetessä Itä-Karjalaan alkoi joukkoja heti ihmetyttää yksi asia. Missä ne kaikki itäkarjalaiset oikein ovat? Vastassa oli vain autioituneita, poltettuja kyliä. Vastassa ei ollut suuria itäkarjalaisten joukkoja ojentamassa kukkia suomalaisille vapauttajilleen. Autioituneisuus johtui siitä, että Neuvostoliitto oli suorittanut alueen asukkaiden pakkoevakuoinnin ja huomattavalla tehokkuudella. Itä-Karjalan alueella oli ennen sotaa ollut noin 450 000 asukasta. Suomalaisten tullessa jäljellä oli vain vajaat 90 000.
Useat olivat paineet metsään piilopiritteihin pakoin pakkoevakuointia ja myös piilotuoksen suomalaisilta, jotka Neuvostoliiton propagandan mukaan olivat tulossa tappamaan ja tuhoamaan. Jäljellä oli pääasiassa naisia, lapsia ja vanhuksia. Alueen miehet oli pakotettu puna-armeijaan ja useista kylistä puuttuivat kokonaan kaikki yli 15-vuotiaat miehet. Sen takia Vuokkiniemen kokoustakin ihmeteltiin. Missä oli se kansa, minkä nimissä Itä-Karjala kuului nyt Suomeen? Jäljelle jäänyt väestö oli varsinkin aluksi hyvin pelokasta ja epäluuloista suomalaisia kohtaan. Oliko verinen valloittaja vain vaihtumassa toiseen? Suomalaisia ihmetytti ja harmitti myös se, että se vähäinen väestö, mitä edetessä kohdattiin, oli usein myös venäläistä eikä suinkaan suomen sukuista. Venäläisten osuus alueen väestöstä olikin kasvanut halki 1930-luvun Stalinin suorittamien karjalaisten pakkosiirtojen ja vainojen takia. Vihatut ryssät eivät tietenkään voineet kuulua Itä-Karjalan tulevaisuuteen, vaan heitä pidettiin sinne kuulumattomina ja heidät tulisi poistaa alueelta sen suomalaistamiseksi. Niinpä sotilashallinto ryhtyi laskemaan lukuja. Miehitetyn alueen väestöstä noin 47 000 oli venäläisiä tai muita epäkansallisia, eli puolalaisia, ukrainalaisia, valkovenäläisiä ja saksalaisia. Jäljelle jäävät noin 40 000 ihmistä taas olivat suomensukuisiksi luettavaa kansallista ainesta, eli itäkarjalaisia, suomalaisia, inkeriläisiä ja vepsäläisiä. Suomensukuiset saavat nauttia vapauksista, ja juuri heidän sallittiin osallistua muun muassa edellä mainittuihin kouluhankkeisiin. Noin puolet epäkansallisesta aineksesta, eli noin 24 000 henkeä, taas suljettiin keskitysleireille. Merkittävä osa heistäkin oli naisia, lapsia ja vanhuksia. Suomalaiset odottivat sodan jäävän lyhyeksi, ja ajateltiin, että epäkansallinen aines voitaisiin sen lopussa vaan sysätä takaisin Neuvostoliitolle, ja alueelle jäisi pelkästään suomensukuinen aines. Perusideana olikin vain heti eristää heidät leireihin odottamaan sodan pikaista loppua, ja myös sen takia, että joukossa oikeutetusti pelättiin olevan partisaaneja ja politrukkeja. Sodan pitkittyessä tämä lyhytnäköisyys kuitenkin johti alussa karuihin seurauksiin, kun ahtaisiin leireihin eristetyt, usein jo valmiiksi heikossa kunnossa olevat ihmiset olivat alttiita tappaville sairauksille. Lisäksi koko Suomeen alkoi iskeä nälänhätä jo vuoden 1942 talvella, ja jos omia kansalaisia oli jo vaikea ruokkia, saivat leireille suljetut vieläkin vähemmän ruokaa. Kesän 1942 aikana useita tuhansia vangittuja kuoli leireille kuolleisuuden noustessa rajusti. Tilanne koko Suomessa kuitenkin helpottui vuoden lopulla, kun Saksasta saatiin tuotua ruokaa, ja omankin maan miehet oli saatu kesällä peltotöihin. Vuoden 1942 lopussa leiriläisiä oli jäljellä noin 15 000. Itä-Karjalan keskitysleirit olivatkin kaukana Natsi-Saksan tietyn etnisen ryhmän tuhoamiseen tähtäävistä leireistä. Suurin osa kuolemista johtui elintarvikepulasta, mistä koko Suomi kärsi. Leiriläisten olot parantuivat jonkin verran sodan edetessä. Saksalaisten leirien kaameiden olojen tullessa laajemman yleisen tietoisuuteen, suomalaiset muuttivatkin vuonna 1943 leirien nimitystä keskitysleireistä siirtoleireiksi. Tämäkin aihe tarvitsee kuitenkin miltei oman videonsa. Akateemista Karjala-seuraa ja muita suomalaisia ei Itä-Karjalassa siis odottanutkaan suuri kansallismielinen heimoveljen joukko, joka olisi reippaasti valmiina rakentamaan yhteistä Suur-Suomea. Karjalan kansallisromanttisen maiseman sijaan vastassa oli poltetut ja autiot kylät, asukkaiden ränsistyneet hökkelit ja hoitamattomat pellot. Ihmiset, jos heitä löytyi, olivat vaiteliaita ja takapajuisilta vaikuttavia. Itä-Karjalan huono kunto laitettiin bolsevistisen hallinnon piikkiin. Muutoksen katsottiin tapahtuneen viimeisen parin vuosikymmenen aikana, ja olivathan jotkut AKS:kin jäsenistä nähneet Karjalan ennen neuvostohallintoa. Vilho Helanen valitteli kirjeessä vaimolleen syyskuussa 1941. Kun olisi siirtynyt vuosikymmeniä taappäin, etten sanoisi vuosisatoja. Siviiliväestöä ei näkynyt, mutta maalaamattomat ja korjaamattomat karjalaistalot puhuivat väkevää kieltää. Myös seuraavat Vilho Helasen sanat kuvaavat hyvin romantiikan karua todellisuutta, mutta myös heimoaktivistien optimistisuutta. Meidän on otettava huomioon, että se väestö, mikä on nyt Itä-Karjalan kyliin jäänyt, ei anna kokonaiskuvaa Itä-Karjalan väestöstä. On aina muistettava, että Itä-Karjalan väestö on syvemmälti ottaen paljon enemmän kuin ne köyhät kylät, mitä olemme tavanneet, ja se henkisesti raiskattu ja bolshevismin myrkyttämä väestö, minkä olemme näissä kylissä löytäneet. Suur-Suomen nouseva huomen siis paljasti lukuisia sekä käytännön että ihanteellisuuden ongelmia. Sotilaalliset tavoitteet oli kuitenkin loppujen lopuksi saavutettu.
Yksi ne merkittävimmistä valloituksista oli Jäänisjärven rannalla oleva Petroskoin kaupunki, jonka suomalaiset olivat 1. lokakuuta vallanneet. Se oli ollut karjalais-suomalaisen neuvostotasavallan pääkaupunki. Suur-Suomen hengessä suomalaiset muuttivat kaupungin nimen välittömästi Äänislinnaksi ja kadun nimet vaihdettiin Markseista ja Stalineista suomalaishenkisiin nimiin. Myös AKS-veljet saivat osansa. Äänislinnasta löytyi nyt Simojoen ja Sivenin katu. Äänislinnasta tuli merkittävä sotilaskaupunki ja nousevan suuren Suomen symboli, ja AKS-marttyyrien nimet pyhittivät sen katuja. Vuoden 1942 alkaessa Akateemisen Karjala-seuran unelmat näyttivät siis käyneen toteen. Järjestön nimen ilmaisema päämäärä, Karjala, oli nyt toden totta saavutettu. Se taas oli sen suorituskykyisen, hyvin koulutetun ja aseistetun armeijan, mikä Suomella nyt oli, ansiota. Valtiojohtokin oli vihdoin ottanut tavoitteekseen Suur-Suomen luomisen. Vaikka Itä-Karjalan todellisuus ei ollutkaan niin romanttinen, ja vaikka sen saavuttaminen oli vaatinut lukuisten suomalaisten ja AKS-veljien hengen, tulevaisuus näytti kuitenkin kirkkaalta. Akateeminen Karjala-seura oli nyt 20 vuotta tehnyt töitä unelmansa eteen. Unelman, jossa suomalaisia kansoja vuosisatoja hävittänyt venäläinen uhka oli työnnetty lopullisesti pois. Jossa karjalaiset ja muut heimoveljet eivät enää joutuisi elää venäläisten ikeen alla, vaan kokeneet kansallisen vapautumisen, kuten suomalaiset pari vuosikymmentä aikaisemmin. Unelman, jossa Suomen raja oli miekalla piirretty Vienanlahdesta Laatokkaan. Tätä kaikkea juhlistamaan AKS kokoontui Äänislinnaan viettämään perustamisensa 20-vuotisjuhlaa. Juhla oli alun perin määrä pitää Helsingissä, mutta sodan pitkittyessä paikaksi valikoitui sotaponnisteluiden symboli. Sodan takia kaikki AKS-veljet eivät päässeet paikalle juhlistamaan seuran ylösnousemusta. Noin 340 veljeä kuitenkin pääsi siihen osallistumaan. Muut vieraat mukaan lukien Äänislinjan kaupunginteatteri täyttyikin 22. helmikuuta 1942 800-päisestä yleisöstä. Puheenvuoroja pitivät muun muassa Helanen ja Paavo Susitaivalla. Huolimatta sodan pitkittymisestä ja veljien puuttumisesta oli tunnelma hyvin juhlava ja legendaarinen. Isänmaallinen musiikki soi ja tunnelma oli katossa. Mahdottomasta oli tullut vihdoin totta, ja AKS:n 2 vuosikymmentä kestänyt kamppailu oli vihdoin kantanut hedelmää. Juhlaan lähetettiin myös yllättävä onnittelusähke. Se oli peräisin 20 henkilöltä, jotka olivat seurasta eronneet noin 10 vuotta aikaisemmin suuressa kiistassa. Jonkun heistä kerrotaan ulosmarssissa huikanneen, Karjalassa tavataan, ennen poistumista. Myös Urho Kekkosen nimi oli sähkeessä muiden eronneiden nimien mukana. Vanhat viholliset olivat nyt asettaneet sivuun vanhat kiistat ja yhtyivät juhlimaan sitä, mikä oli heillekin ollut sydämen asia. Sähkeen teksti oli seuraava. AKS viettäessä Äänislinjassa 20-vuotisjuhlaansa lähetämme tervehdyksemme muistaen teittemme erotessa puoleltamme lausuttua sanaa Karjalassa tavataan. Toivomme on toteutunut. Karjalan päivä on noussut. Nyt kun seura taistellen toteuttaa Suomelle elintärkeäksi osoittautunutta ydinohjelmaansa, uskomme monien samanmielisten kanssa. In hoc signo vinces. Tässä merkissä olet voittava.